No niin, tervetuloa. Ja tänään meillä on aiheena arkielämä ja puhutaan meidän vähän ehkä, ei ehkä aikatauluista, vaan puhutaan ehkä enemmän ajan käytöstä tai mitä aika merkitsee. Niin, yes. Avaan mun dokumentin täältä ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Tässä on ensin tällaisia sanontoja, erilaisia sanontoja. Ja nyt sä voit vähän silmäillä näitä sanontoja, ja jos täällä on joku sellainen, mistä sä tykkäät, niin valitse se tai kerro, mikä näistä voisi olla semmoinen, mikä sopisi sun mentaliteettiin tai sun ajatuksiin. Tai mistä olet ehkä samaa mieltä tai syystä tai toisesta tykkäät. Kiireessä on se, saako minä lukea sen? Saat lukea, joo. Joo. Kiireessä on sen paha puoli, että se vie aikaa. Mielenkiintoista. Kiireessä on se paha puoli, että se vie aikaa. Tämä lause muistuttaa minua siitä, että kiinan kielessä kiire, se sanan merkissä on kaksi osaa. Aha. Vasemman osa tarkoittaa sydäntä. Oikea osa tarkoittaa kuolemaa. Okei. Okay. Yeah. Eli kiire tarkoittaa kiinaksi, eli maan tarkoittaa sydämen kuolemaa. Siis syntymää ja kuolemaa. Anteeksi, sanon ääni. Joo. Niin se väärin. Sydämen kuolemaa. Joo, mä kirjoitan ne molemmat. Sydämen kuolemaa, joo. Kuolema. Okei, tosi kiinnostavaa. Ei syntymä. Anteeksi, sydäme. Me osaa sanoa syntä. Siis, sydän. Joo, sydän. Sydän, okei. Okay. Joo, joo. Sydämen kuolemaa. Okei. Okay. Sitten mä ymmärrän. Mä ajattelin, että siinä oli niinku vastakohdat, mutta se tarkoittaakin sitä, että sun sydän kuolee. Joo. Joo, juuri. Joo. Sydän kuolee, sydämen kuolemaa. Eikö se tarkoita sitä, että kiireessä on jotakin pahaa? Joo. Niin, se ei ainakaan kuulosta positiiviselta, jos sydän kuolee. Joo, joo. Joo. Mä just eilen kuulin myös jonkun, se oli varmaan, se oli joku filosofi tai joku kommentoi myös tätä vähän samaa, että sitten, että jos sulla ei ole aikaa enää ystäville, niin sun sydän kuolee. Se en muista enää, miten hän sitä kuvasi, mutta idea oli ihan sama. Joo, idea ehkä on sama. Mutta haluaisin sanoa, että kiinan kieli, niin vähän kieli, se yli niin tuhosia vuosia. Niin. Se sana siellä niin syvää perää. Joo. Se sydämen kuolema, eikä tarkoita sitä, että ihmiselle ei ole aikaa sydämelle. Sellainen jotakin, se ihan kiiri vie ihmisten kauemmaksi itsestään. Joo, se oli hirveän hyvin sanottu. Joo. Aikaa itselleen. Joo. Ja sitten on semmoinen suomalainen sana kuin vieraannuttaa. Joo, vieraan. Voi olla vieraan tuo, tai sitten jos on kiire, niin se vieraannuttaa sinut sinusta itsestäsi, että sä alat olla vieras itsellesi. Myös. Joo, kyllä. Sanoiko tämä ääntäminen sydän. Mitä sanoiko minä väärin sinä alussa? Joo, mä en saa, mä en ollut ihan varma, mitä sä tarkoitat. Se ei ollut syntymä, mutta mä yritin arvata, ja sitten keksittiin. Se on siis sydän olisi joo, se, sydän. Miten sä aloit. Sydän. Sanoiko nyt oikein? Sydän. Joo, nyt sä sanot. Okei, okay, sydän. Niin se on sydän. Joo, okei, okay, aivan. Kyllä. Sydän. Joo, joo. Mutta kun se vielä taipuu, niin sitten se on sydämen
kuolema, niin sitten se on vielä vähän muuttuu. Mutta kyllä siinä on perää, eli siinä on ihan varmasti, perää. Mä luulen, että sä olet ehkä tehnyt elämässäsi aika pitkän työn itsesi kanssa siinä, että sä yrität löytää sitä balanssia. Ja, aivan, juuri, yeah. Et se on varmasti niin kuin ihan ajankohtainen. Ja mulla on ehkä sama prosessi monella tavalla, että koska teen paljon asioita, monta työtä samaan aikaan ja sitten opiskelua ja on monta erilaista elämää yhtä aikaa, niin se jossain vaiheessa huomaa, että ei ole muuta kuin se kiire vain, mutta ei ehdi tehdä mitään kunnolla. Joo. Tuossa on muitakin sanontoja. Olisiko siellä jotakin kiinnostavia vielä? Joo. Kolme asiaa, joita et saa takaisin. Sanottu sana, tehty teko, mennyt aika. Onko et saa takaisin? Sanottu sana, joo, se on tuota. Tehty teko, aivan, mennyt aika. Tietysti, joita ei saa takaisin. Joo, minä saanko lukea seuraavasta mielenkiintoista, saa. Mitä täällä on. Kyllä. Aika on lopulta jokaisiin ihmisiin ainut pääoma. Ja se asia, jota on vähiten vaaraa hukata tai hävittää. No, sama mieltä. Seuraava. Joo. Paras aika, täällä on se ruutu tässä eteessä, näin otan nyt se saa lukea. Voitko sä siirtää? Mä luulen, että sä voit vähän siirtää sitä. Olen siirryttänyt. Joo. Paras aika puu istuttamiseen oli 20 vuotta sitten. Toiseksi paras aika on nyt. Kiinalainen sanalasku. Tämä kiinalainen sanalasku on muuttunut. Miten se menee oikeasti kiinaksi? Kymmenen vuotta. Minä muistan se tarkasti. Jo kymmenessä vuodessa voin kasvattaa puita. Onko se 100 vuoteessa voi kasvattaa ihmisiä minusta? Joo, 100 vuoteessa sinä voi kasvattaa ihmisiä. 10 vuoteessa sinä voi kasvattaa puita. Onko se totta? Verrattuna. Joo, onko se totta sun mielestä? Niin sitten se tarkoittaa, että jos haluaa olla tulevaisuutta, jos ajatellaan tulevaisuutta. Se pitää 100 vuotta tämmöinen ajaa kasvata ihmisiä, mutta puuta vain 10 vuotta riittää. Se tarkoittaa, miten siinä suunnitelman mukaan. Joo, mutta tulevaisuudessa, toivon, että minä muistan oikein, 10年树木,100年树人, on se oikein, joo. Sen se pitää verratuna, mitä on se tärkeä kasvata ihmisiä. Joo. Ja se on varmasti. Jos ihminen kasvaa, ihmisen kasvu tapahtuu, niin se ei tapahdu yhdessä sukupolvessa, vaan se pitkän ajan kuluttua. Mä olen monta kertaa miettinyt, että onko se aina se seuraava sukupolvi niin kuin viisaampi ja parempi kuin aikaisempi. Et se voi olla vieläkin hitaampi kuin se 100 vuotta. Että tuntuu, että se, vaikka me kehitytään paljon ja tietoa on tosi paljon, niin ihminen on kuitenkin vielä hitaampi kuin puu, ehkä vielä hitaampi kuin kivi. Aivan. Joo, niin sitten se Kiinassa se juuri sitten se niin tärkeä tämmöinen opiskelu. Opiskelu on tärkeää ja sitten kaikki tämmöinen koulutus on tärkeää. Juuri sitten se pikkuhiljaa rakennetaan sitten se oppituksi tämmöinen valheet tai tämä perusteet. Joo. En tiedä, oletko sä huomannut elämän aikana, että mitä enemmän tulee ikää, sitä enemmän arvostaa omaa aikaansa. Et mä ainakin itse nuorempana innostuin hirveästi ja helposti kaikesta ja lähdin tekemään asioita.
Mutta nyt mä olen aika varovainen nykyään. Mä en ehkä salli itseni innostua niin helposti, koska mä tiedän jo, että se johtaa seuraava asia. Ja mä olen paljon varovaisempi siitä, että mihin mä sitoudun enää, koska mulla ei ole varaa hukata aikaa enää niin paljon, että on tullut paljon tarkemmaksi siitä, että mihin sitä aikaa käyttää. Joo, ihan sama mieltä. Minäkin olen kasvanut, olenkin tajunnut. Niin aika ei ole niin paljon, pitää tehdä juuri siitä, mitä haluaa tehdä. Joo, joo. Mutta ei tietenkin ole aikaa enää turhuuteen. Niin, niin, mutta sitten taas toisaalta joskus me tehdään virhearviointeja, että se, että koskaan ei varmasti käytä tarpeeksi aikaa hyvin ystäviin ja hyvin ihmisiin, että se on ehkä, mulla ainakin itsellä on se vika, että mä teen ehkä liian paljon töitä ja mun pitäisi muistaa se, että se ei ole se kaikista tärkein asia kuitenkaan. Mutta jos sinä nautit siitä, niin miksi ei? Jos sinä nautit siitä ajasta, niin. Kuin siitä ystävien kanssa olemisesta, niin miksi niin. Ei? Tee työtä ihan innolla ja onnellisena. Niin, siinä täytyy kuitenkin joku balanssi olla. Joo, tasapaino. Jos tuntuu sieltä, okei, ikä pitäisi, niin sitä tehdään. Jos tuntuu niin nautinnollista asiaa, miksi ei tee? Niin. Eilen minä kävin Kallio-rockissa siellä tee stand-up-keikkaa. Joo. Ja sitten se, koska minä en ole tehnyt pitkä aikaa sitä keikkaa, stand-up-keikkaa. Ja sitten aina, kun minä menin siinä, sen jälkeen aina tuntui niin hyvältä, se niin huuma. Joo, voi sanoa. Iski mua, minä haluaisin tehdä uudestaan. Joo, se vaati semmoinen, vaati minulta tämmöinen päättämistä, mitä minä halusin tehdä. Mutta kuitenkin, kun sinä nyt kun sanoi sitä, joo, mutta jos tuntuu niin hyvältä, miksi ei tekeisi, minä sanoin, miksi minulla on aika, miksi minä tee, jos minä nautin siitä. Tai mitä se on tärkeää, pitääkö ihan, en minä tiedä. Kuitenkin sillä tavalla, sitten kun saa niin hyvää palautetta ja sitten yleensä tykkäsivät ja sitten itse tuntuu sieltä, vaan minussa on jotakin tai jotakin minä voi antaa. Joo, niin sä saat voimaa siitä. Joo. Joo, noin on mielenkiintoisia sanoja, toi kiire ja huuma, joo. Mitä ollaan nyt käytetty tuossa, että kiire. Nyt viime viikolla, kun oli pääsiäisviikko ja oli se torstai, kiiras torstai, niin se ei ole kiire torstai, vaan se on kiiras torstai ja se liittyy jotenkin niin kuin tuleen tai siihen, että palaa tulessa. Ja siitähän on paljon muitakin sanontoja, että ihminen voi polttaa kynttilänsä molemmista päistä samaan aikaan tai sitten on vaan niin kiireinen, että sitten palaa loppuun, löytyy paljon sanontoja siitä. Ja toi huuma, niin jos me verrataan, mikä on huume, niin toi on ehkä sellainen luonnollinen huume, koska sulla on intohimo siihen, mitä sä teet, ja sä olet kuin huumattu tavallaan. Ja se on sellainen, sä saat ylimääräisiä adrenaliineja tai jotakin. Jotakin. Joo, ja sitten minä ihan, saanko minä kertoa yhteen mun vitseeni? Saat kertoa. Joo. Siellä minä kerron vitsi siitä, että haluaisin tulla onnelliseksi. Kevi Valamo luostareissa filosofiakurssilla. Ja siellä kysyttiin, haluatko olla onnellinen sikka vai onnetun Sokratis?
viinikellarissa maisteltiin viiniä. Kahden pienin lasin jälkeen kikkaatiin pinkillä kirkon edessä ja lauluin. On teille täällä pohjan tehti alla, niin kuin kiinalainen. Mä onnellisina laulaa, onhan sika. Humalainen. Minulla oli 3 vaihtoehtoa. Hullu, juopo tai koomiko. Täällä alla. Ja sitten minä saan aplodit, minä sanoin, oh, kiitos, Seli, aplodit. Joo. Joo. Kato sitten semmoinen, joo, juuri sitten ikään semmoinen, miksi, mistä se huuma tulee, miksi. Se vain sitten, se tuntuu niin hyvältä siellä se hetki, että voi ilmaista itseäni. Ja ihmiset, ja se on myös, mä uskon, että siinä on se kohtaaminen myös, että sä kohtaat toiset ihmiset, koska koomikko ei ole normaalisti yksin, hän tekee sitä toisille, ja siinä on juuri se, että sä niin kuin aidosti löydät tien niihin toisiin ihmisiin, se joo. Varmasti on juuri se asia, mikä antaa energiaa. Joo. Ja sitten se eräs asiakas tämän yleisöstä tuli mulle ja sanoi, että hieno esitys, kiitos. Se tuntui niin hyvältä. Joo. No niin, hienoa. Ja ei varmasti, jos siellä on suomalaista yleisöä, niin he eivät tule sanomaan, jos ei he eivät oikeasti tarkoita sitä. Joo. Se on minä. Todella hieno kiitos. Joo. Mua on aina kiinnostanut aika. Mä myös olen kirjoittanut jonkun verran ja mä olen tutkinut aikaa. Mä olen tutkinut sitä monella tavalla ja mun mielestä se on, mä en itse tiedä, että minkälainen aikakäsitys mulla on, että onko se, ajattelenko, että se on syklinen vai onko se, meneekö se lineaarisesti eteenpäin vai että ehkä se on kaikkea sitä, mutta mun mielestä on kiinnostavaa kysyä ihmisiltä, mitä ne ajattelee ajasta, niin haluaisit sä kertoa, mitä sä ajattelet? Joo, se on se niin, niin syvä ja mielenkiintoinen kysymys. Kun minä olen, onko se ala-asteella muista, että minä kirjoitin artikkeli, onko se ala-asteella kirjoitin joku artikkeli, ja sinne opittaja ihan arvosti siitä, niin hyvä, minä muistan, mitä hän sanoi, että tosi hienosti kirjoitettu. Ja sitten minä pienenä, minä tiesin jo ajatterkyyteen. Muistaakseni siellä joku lausi kuin, älä otuta huomista, tai älä otuta jo asioita, jotka tapahtuvat huomenna, tai huomenna ei ole huominen ei ole. Joo, huomista ei ole. Huomista ei ole. Ja sitten vielä muista yhteen vitsi. Onko se vitsi? Okei. Okay. Erässä englantilaisessa baarissa siellä se seinällä on siinä oli semmoinen juliste. Joo. Juliste. Ja siellä lukee huomenna ei ole ilmaista oluta. Joo, onko se, jos muista oikein. Huomenna ei ole. Onko se sanoko oikein? Joo, se on ihan hyvä. Okei, huomenna ei ole jo ilmasto-oluta. Teloin, kun minä käsittelin aikaa, minä olen käsittellyt aikaa jo 50 vuotta, mutta vasta viimeisinä aikoina minä käsittelen viisautta.
Ja sitten se viisaus on se kiinalainen viisaus, joka on nimeltä Zhuangzi. Zhuangzi on juuri se, joka ylitti ajaa ja tilaa. Ja sitten tarkoitus siitä, että jos yleensä me olemme ajaa puutteessa, ajaa tämmöinen piirissä, ajaa tämmöinen puiteissa, onko se oikein? Ajaa puiteissa. Mutta se ihminen, joka ylitä sitä ajaa puiteet ja pystyy katsomaan tämä ajaa ulkopuolelta, se tarkoittaa sitä, että hänellä ei ole aikaa, hän vain elää se ajaa sisällä. Se on se, hän ala ajaa kanssa yhtään. Joo. Sehän vähän, minusta hän vähän se, hän pesi toiselle tasolle. Joo, joo. Miten hän se läsnäolossa, hän on koko ajan läsnäolossa tässä ja nyt, koska meillä ei ole tulivaa eikä mennytä. Se vain tässä ja nyt, tämä on totta, tämä on tällä hetkellä tässä, tämä nyt on totta. Joo. Toi on hienosti sanottu, että ihminen, joka pystyy katsomaan niin kuin, tai sitä katsomaan tilanteita ajan ulkopuolelta, että on todella läsnä tilanteessa, niin se olisi varmasti sellainen, mitä kannattaisi tavoitella, koska sitten ei ehkä olisi sitä sellaista jatkuvaa kiirettä. Mutta se läsnäolon löytäminen, niin sehän on modernissa maailmassa aika vaikeaa. Ja mä luulen, että siksi tällä hetkellä on hirveän paljon ongelmia ihmisillä, koska he yrittävät selvitä tällaisessa hektisessä maailmassa ja se aika karkaa. Joo. Ja jos on se kiirissä, mutta se kiirissä, se nauti sitä oikeasti. Ja sitten sinne ei tuli semmoinen tehtää, mutta ilman ponnistelua. Niin. Ilman sitä. Tulee semmoinen flow. Se oli kiiri, se on se nautiminen, se on se flow. Niin. Jos kiiri voi muuttua flowksi. Joo, se on ihan totta. Joo. Ja monta kertaa se juuri, mä itse tykkään tehdä pienen paineen alla jotakin asioita ja ehkä parhaan tuloksen saan, jos mulla on paljon asioita, mutta se ei saa mennä yli, vaan se täytyy olla juuri semmoinen, että siitä syntyy tuota hyvää mieltä koko ajan ja sä tunnet, että joo, sä olet elossa, kun sä saat asioita eteenpäin. Sitten kiiri muuttuu flowksi. Tämä se, mitä itse tuli juuri, se mies, se on hyvä lause, on kiiri, miten kiiri tuli flowksi. Joo, kyllä, se kiiri muuttuu flowksi. Onko sulla jotain sellaisia asioita, mihin sä et, mä en tiedä, onko sellaista asiaa, että voiko ihminen hukata aikaa, onko se mahdollista, mutta onko sulla jotain sellaista, mihin sä et halua käyttää aikaa, että se tuntuu sellaiselta, että sä turhaudut? Joo, ihan, onko se 50 vuotta, 45 vuotta minusta olen elänyt ihan sellaisessa tietämättömyydessä. Minä en tajua, minä vain olin kuin muut, ihan se oli seurannut mun ajatuksiani, se mieleni mukaan, miten vaan sinne ei oli tietoisuudessa, mutta tietämättömyydessä. Tietoisuus. Se minä en tajua. Ja nykyään, minä, kun se 5 vuotta, minä enemmän olen elänyt sellaista tietäväisyydessä. Kun tietäväisyys, se sana tietoisuudessa ehkä. Tietoisuudessa, jo tietoisuudessa. Sinne tajua, että minun se ajaa, menee koko ajaa, menee koko ajan. Sitten olenko minä tässä ja nyt, olenko minä läsnäolossa. Joo. Minä pitää muistuttaa itseäni koko ajan. Joo. Ja se varmasti, tuolla mä kirjoitin muuten väärin, siellä pitäisi olla i. Se on varmasti sellainen, että vähän sama kuin jos meillä on ollut huonot tavat vaikka monta kymmentä vuotta, niin se huono tapa pitää oppia pois. Ja sitten jos sä opit jonkun uuden taidon vaikka, että miten sä voit olla tietoisempi siitä sun ajankäytöstä, ehkä sun ympäristöstä, elämäntavasta, niin se varmasti siihen menee varmasti sama aika oppia se uusi tapa.
aina kun tulee kriisi, niin sitten sä helposti palaat siihen vanhaan ja sitten täytyy aina aloittaa alusta. Joo, juuri niin. Mm. Ei ole helppoa. Joo. Ja sitten jos minä menen tekemään jotakin, sitten se okay, onko se ajan hukaa, tai koska se niin. Meillä ei ole mitään muuta kuin tätä hetkiä. Sitten me menen, jo koko ajan menen ohi, sitten ei tule mitään. Joo. Mm. Tai jos ihminen haluaa tehdä jotakin suuria, se pitää alkaa nyt ja nyt ja heti, eikä vain odota huomenna olisi, se ei tule mitään. Joo. Mä olen jotenkin, että jos multa kysytään tätä samaa, että mihin mä en haluaisi niin kuin käyttää tai hukata aikaa, niin mun mielestä on tosi väsyttävää se, että jos samaa asiaa pitää niin kuin uudestaan ja uudestaan keskustella, että asia on niin kuin jumissa jollakin tavalla ja sitä ei saa auki tai sitä ei saa eteenpäin tai sitä ei saa pois, vaan niin kuin puhutaan, jankataan sitä samaa asiaa. Joo, monta kertaa. Niin... Mutta uskallatko sinä kieltäytyä siitä, jos ihmisen kanssa? Tarkoitatko, että jos on joku sellainen ihminen tai ihmisryhmä? Joo. No se riippuu vähän. Usein tällaisia tilanteita on sellaisten, voi olla läheisten ihmisten kanssa, niin joo, uskaltaa, mutta sitten ehkä miettii sitä, että mikä on se keino, että millä voi saada sen asian eteenpäin. Niin se, että mä olen suora, niin se ei aina auta kauheasti, vaan mun täytyy joskus olla vähän taitavampi. Mutta mä olen kyllä joskus vähän liian suora ja vähän liian kärsimätön, ja sitä pitäisi oppia. Mutta sinä olit suora ja kärsimätön, mutta sinä uskaltaat. Onko uskaltaa se person, mutta uskallat? Joo, uskallan. Joo, sinä uskallat kuitenkin sanoa. Joku haluaisi kertoa hänen ongelmistaan koko ajan. Koska ne on kuunnellut monta kertaa, sinä ei jaksanut enää kuunnella. Uskallatko sinä sanoa hänelle suoraan, ei nyt ei jaksa kuunnella, nyt elää sanoa. Joo, kyllä mä luulen, että useimmissa tilanteissa varmasti sanon ja uskallan sanoa, mutta mulla on sellainen ideologia, että jos mä sanon suoraan jollekin ihmiselle jotakin tai kritisoin tai puutun johonkin sellaiseen asiaan, mitä mä aina niin kuin mietin sitä, että sit jos mä sanon jotakin, niin mun täytyy myös kantaa vastuu seurauksista. Eli sitten se voi olla, että jos mä sanon jotakin suoraan, niin sitten siitä seuraa pitkä keskustelu. Ja voi olla, että mulla ei aina ole niin kuin mahdollisuutta tai aikaa kantaa vastuuta niistä seurauksista. Niin ehkä sellaisissa tilanteissa en sano mitään, jos mulla ei ole mahdollisuutta sitten jatkaa sitä loppuun asti. Joo. Kerran joku suutui minulle, kun minä en jaksanut kuunnella häntä, ja minä sanoin hänelle suoraan, hän ei katso, sinne monta kertaa jo kertoo minulle tätä juttu. Minä voisiko nyt keskittää tähän hetkeen ja unohda koko juttu, kun sinne meni sitten sinun ongelmista, se ja sinun suhteesta. Ja sitten hän suutui, hän halusi kertoo mulle, hän halusi jutella mun kanssa, mutta minä en jaksanut kuunnella. Ja sitten mutta kuitenkin vaikka 2 vuotta jälkeen, hän taas tuntui siitä, hän taas pehmenee ja halusi olla mun ystävä. Joo, on antanut anteeksi sen. Ja monta kertaa se on kuitenkin, jos ystävän kanssa, tai jos se on joku sellainen ei kovin kaukainen ihminen, niin sehän on juuri se ratkaiseva asia. Hänellä on mahdollisuus kasvaa ihmisenä tai oppia siitä jotakin. Et se on myös tärkeää, että on niitä ihmisiä, jotka eivät aina sano vaan hyviä asioita, vaan myös antaa mahdollisuuden oppia uutta. Joo.
se vaatii myös semmoinen päätävä sydän, jos okei, nyt minä tiedän, mitä minä haluan, eikä semmoinen liian hyvä sydäminen. Liian hyvä sydän, ja sitä minä en halua loukata hänelle, minä haluan sanoa suoraan. Niin. Mm. Joo, ja en mäkään ikinä niin kuin en koskaan halua loukata ketään, mutta joskus näkee sen, että nyt tuo ihminen tekee myös niin kuin itsellensä vähän huonoja asioita, että on ehkä jumissa jossakin omissa ajatuksissaan, eikä osaa katsoa sieltä ulkopuolelta sitä, niin silloin ehkä tarvitsee vähän ainakin yrittää sanoa jotakin. No, sulla on selvästi, sä olet ajatellut paljon aikaa, niin mitä sä ajattelet, että onko se, miten sä käytät aikaa, niin vastaako se sun arvojasi? Joo, nykyään kyllä opii koko ajan. Minäkin ei ole sama, joskus liikaa aikaa kännykässä liikaa. Kuitenkin se, kun minä tajusin, heti minä korjasin itseäni, sitten se aika tosi uskomatonta. Se on tosi sellainen, jos pystyt olemaan läsnäolossa. Se on taikaomaista. Niin, se tosi saa paljon tehtyä ja tosi keskittyneesti ilman ponnistelua. Joo, hirveän hienoja sanoja sä käytät. Joo. Ja ilman ponnistuksia. Joo. Mulla on paljon tekemistä. Mä en ole tyytyväinen siihen, miten mä käytän omaa aikaani. Et mä haluaisin kyllä käyttää paljon enemmän aikaa ystäviin. Ja mä tykkäisin tehdä asioita paljon syvällisemmin kuin mitä tällä hetkellä pystyn tekemään. Et on sellainen jatkuva remontti menossa. Kaikki sama, kaikille minusta sama. Se, miten me vastustaa sitä, se houkutuksia ihmisissä. Niin. Se mieli tekee kännykää, mieli tekee meille kännykää. Mutta kuitenkin järje kertoo mulle, että minun pitää vastuta sitä. Ja sitten pystyn minä tekemään sitä. Tai semmoinen itse ylitäminen ja itse voitaminen. Joo. Tässä, yes. Itsensä voitaminen ja itsensä ylitäminen. Joo. Kyllä, semmoinen jotenkin niin kuin systemaattinen ehkä. No, se on juuri esimerkiksi, jos päätän, että haluaisin tehdä jotakin. Mulla voi mennä päiviä niin, että mä teen ihan aamusta iltaan tai yöhön asti töitä, ja sitten mä en muista pitää taukoja, joskus mä en muista syödä, niin sellainen niin kuin rytmittäminen siinä, että joka päivä kuitenkin muistaisi vaikka vähän venytellä tai käydä ulkona kävelemässä tai jotakin sellaista, niin se on yllättävän vaikeaa. Joo, ja se keho pitää muistaa keho, pitää huolehtia kehosta. Kyllä. Keho kyllä on se perus, jos ilman sitä ei mitään onnistua. Kyllä, perus. Sitten kun se menee rikki, niin sitten ei enää aivotkaan toimi. Joo. No, mitä sä tykkäät tällaisista? Nyt on paljon monet ihmiset joogaa, sitten on mindfulness-tunteja, sitten on tällaisia hidasta elämää, ajatuksia tai ideoita, paljon nettisivuja on ja jopa kursseja, kaikkia, niin mitä sä ajattelet niistä? Mitä se kertoo tästä ajasta? Joo, tästä ajasta, se on niin paljon vaihtoehtoja, niin paljon neuvoja, niin paljon ehdotuksia. Niin paljon. Nykyään minä tajuan, että kaikki tämä semmoinen solmit, joka osoitas kaikille, joka uskonut, kaikki tämä hyvinvointi, tämmöinen harjoitukset, ne kaikki osoitavat kuuta. Mm-hmm. Osoit kuuta. Mutta se kaikki katsoo se kuuta, kaikki se huomio kiinnittyy siihen sormeihin. Joo, mutta ei kuuhun. Se sormit osoita kuuta. Kuuta, onko se kuuhunta vai kuuta?
Joo, huomio kiinnittyy sormiin, joo. Ja, mutta ei kuuhun. Joo, ei kuuhun, joo. Joo, aika hyvä mielikuva. Joo. Kyllä, joo. Mä jotenkaan en jaksa kauheasti joo. niitä. Et mä uskon, että se semmoinen ihan normaali, yksinkertainen asioiden ja läsnäolo, niin se joo. varmasti... Niin kun, mut jos ihminen tykkää ja saa siitä semmoisen hyvän hetken, niin miksi ei voi mennä myös. Mutta minusta se on aika paljon bisnestä tällä hetkellä, että sillä tehdään niin valtavasti rahaa myöskin. Et. Joo, ja sitten juuri niin, sitten se, ja sitten kuuhun, mutta yleensä taas onko se ihmiselle ei ole keinoa mennä kuuhun, sitten heillä pitää etsiä sitä keinoa. Sitten se on tämä, myös tämä keinoa, samassa keinoa tietysti. Pääsee, jokainen tie vie Rooma, onko se sanotaan? Joo, kaikki jokainen tiet vievät Rooma. Joo, mutta minä itse vain sinne tajun, minä itse vain havaitsin sinne se suoran tien. Joo. Sama kuin sinä, joo, juuri se luonnonmukaista, ilman niin. pohdistelua. Joo, kun se on vähän sama, että mä menen... apteekkiin ja ostan sieltä purkin ja sitten kun sä syöt yhden tabletin sieltä, niin joo, 10 kiloa laihdut. Niin se on vähän, mä en usko tällaisiin pikateihin, että ei ole sellaisia pikareseptejä, vaan kyllä se kaikki täytyy tulla itsestä ja siitä, että miten sä toimit. Joo, juuri. Mm-hmm. No ihan semmoisia yksinkertaisia kysymyksiä, niin ootko sä normaalisti ajoissa vai? Myöhässä. Ajoissa. Ootko aina? Aina, ikä minä liian tunnollinen. Joo. Olen tunnollinen. Tuntuu niin pahalta, mutta joskus joku toinen ei ollut ajoissa. Minä ihmettelen tai ei tullut paikalla. Se on niin helppo. Niin sellainen ei mitään hänelle. Mutta minulle tuli paha olo. Minä olen tosi pahoillani, jos tai minä pitäisi selittää, miksi joo. Niin, joo. Joo, ja se varmaan suomalaiset ainakin ajattelevat yleensä, että pitää arvostaa toisen aikaa, että jos on sellaisia ihmisiä, joita aina täytyy odottaa, ja he eivät ehkä informoi, että he ovat myöhässä, niin tuntuu siltä, että sinä et arvosta minun aikaa. Että kyllä minusta, mä teen yleensä niin tiukkoja aikatauluja, että mä en normaalisti ole paljon ennen sitä sovittua aikaa, mutta kyllä mä yritän aina olla ajoissa, mutta en 5 minuuttia aikaisemmin, vaan yleensä mä olen niinku just silloin, kun täytyy olla. Minä arvostan tosi paljon suomalaisten tätä rehellisyyttä ajoissa olemista. Tai semmoinen niin täsmällistä aikataulua. Onko tuommoinen sana kuin jämpti tuttu? Joo, jämpti. Joo. Kiinassa, kun minä olin turistiopana, joku kansainvälinen tämä turki kertoi minulle, että suomalaisia on helppoa ohjata. Koska se ei kysynyt mitään, ja ne vain seurasivat ohjeita. Mm-hmm. Niin helppoa ohjata, joo. Joo, se on ehkä vähän, siitä varmasti saat hyviä vitsejä myöskin, että suomalainen noudattaa ohjeita aina. Eikä kysynyt paljon mitään, ihan niin helppoa. Joo. Noudattaa on hyvä sana. Noudattaa ohjeita. Ja sitten ei kyseenalaista. Niin. Mun mielestä pitäisi vähän kyseenalaista. Eikä he ujo tai ikä kohtelia. Niin ja se on, me ollaan totuttu siihen, että systeemi toimii. Ei tarvitse kauheasti kyseenalaistaa sitä, koska yleensä sillä on joku perustelu, miksi näin toimitaan. Mutta maailma ei toimi niin, että sitten kun menemme ehkä toiseen maahan tai toisen tyyppiseen systeemiin, niin sitten se on. Mä olin tuossa vähän aikaa sitten
mulla oli tutkimusmatka Pakistaniin, mä varmaan kerroinkin siitä, niin kun mä mietin liikennesääntöjä, ja mä olin siellä autossa ja mä ajattelin, että jos joku menisi sinne ajamaan suomalaisten sääntöjen mukaan, hän kuolisi heti. Mutta sitten kun multa kysyttiin, että pelkäsinkö minä siellä liikenteessä, koska koko systeemi toimii ihan eri tavalla. Mä sanoin, no ei, että mä olin, paikalliset ajoivat ja he toimivat sen oman systeemin mukaan ja se toimii siellä, mutta... Joo. Et mä luulen, että suomalaiset eivät sen takia kauheasti kyseenalaista myöskään tuota aikaa, koska se on meille normi, ei sitä tarvitse kyseenalaistaa täällä, kun ehkä, ja myöskin ohjeet, niin joo, ne yleensä toimii. Maassa maa tavallaan, joo. Niinpä, joo. No jos sun kanssa sopii aikatauluja, niin tykkäätkö sä, millä tavalla sä sovit niistä? Käytätkö sä jotakin WeChatia tai WhatsAppia tai sähköpostia tai puhelinta tai minkä, katsotko sä kalenterista? Onko sulla tällainen traditionaalinen kalenteri? Kännykästä nykyään. Aikaisemmin jo käytiin tämmöinen paperi, tämmöinen kalenteri vihkoa. Nykyään käytetään kännykää. Joo. No jos sä haluaisit sopia mun kanssa ajan, niin miten sä sopisit? Ei kännykä. Miten? Se millä päivänä sitä vain kirjoittaisiin, onko se kännykää tämä, joo, se kalenteri. Viestin ja kysyisit, joo, että sopiiko sulle tämä aika? Okei, sinä kysy, joo, sitä se ihan niin perussovittaminen. Joo. Joo. Mulla on töissä usein niin, että mä aina, tai me ollaan ehkä sovittu se sillä tavalla, että aina ei kauheasti kysytä, vaan me katsotaan sieltä toisen kalenterista, koska se säästää vähän aikaa ja sitten katsotaan, että milloin hänellä on vapaa, niin sitten tehdään varaus, mutta ystävien kanssa joskus on ihan hirveä säätämistä siinä, että jos on monta ystävää ja halutaan samaan aikaan sitten tavata, niin... Sulla on se sellainen. Mulla taas ei ole nykyään, mulla ei ollut paljon mitään, eikä ystäviä, eikä paljon mitään, koska minä ikä jo katkaisin sitten se suhteen. Joo. Joo. Sitten, ja myöskin eri ihmisten kanssa sovitaan asioista vähän eri tavalla. Ja totta kai, kun elämän tilanne muuttuu, muuttaa paikkakuntaa tai tulee erilainen elämä, niin sitten myöskin tavat muuttuu. Mutta sinulla on se vihko, tai miten sinä käytät, onko se, kirjoitiko se ihan tarkasti? No kun mulla on itse asiassa, kun mulla on kaksi työpaikkaa ja sitten opiskelut, niin katsotaan kuinka monta kalenteria mulla on. Mulla on ainakin 40 kalenteria. Joo. Ainakin 40 kalenteria, koska mulla on ryhmien kalentereita myöskin. Ja wow, okei. Okay. Niin, sitten mulla on sitten mun firman testit on tässä, että mä löydän ne nopeasti, että milloin on semmoinen isompi organisointi. Olitko sinä järjellinen ihminen? Järjellinen en ole. Etkö? Järkevä. 40 kalenteria. Joo, siis joo. Otetaan noi sanat järki on se äly, intelligence. Joo. Tai niinku viisaus, järki. Oh, ja se on väärin. Järjellinen. Tää on niin kuin, onko sinulla, oletko sä viisas? Mä sanot, en ole. Joo, mutta sä tarkoitit järjestelmällinen. Joo, aivan. Järjestelmällinen, okei. Okay. Joo, valitettavasti se ei ole mun vahvuus, että mä olen enemmän kreatiivinen tai semmoinen luova kuin järjestelmällinen, mutta tässä elämässä on ollut pakko oppia vähän myöskin järjestelmällisyyttä. Joo, järjestelmällinen. Pitäisi olla, jos 40 kalenteria sinne pystyy. Joo. Mutta se on liikaa, koska sitten... Kun mä katson joku päivän kohdalta, niin siellä on liian paljon tapahtumia. Mä en enää löydä sieltä mitään
se ei ole. Eikö se voi vaikuttaa sinun toimintaasi, jos on se? Joo. Kyllä se vaikuttaa, että sitten täytyy yrittää vaan vähentää jotakin aina, jos on liian paljon. Ja yrittää löytää ihmisiä, jotka voivat auttaa, ottaa osan kalentereista itselleen. No mitä se järjellinen, se on ihminen, on järjellinen. Joo, se on vähän sama kuin viisas. Järjellinen, tämä on se viisaus. Niin, joo. Eli tämä on ehkä, tämä voisi sopia sulle, koska tämä sopii niin kuin vitseihin ehkä, että no joo, että onko se nyt sitten niin kuin järjellinen ihminen, että onko sillä vielä jotakin täällä päässä. Onko niin kuin, ei ole viisas, onko järjellinen. Mutta tämä on kuitenkin positiivinen sana, ja se on että oletko sinä viisas, oletko sinä järjellinen ihminen. Järjetun, minä ajattelen se, okay. Järjetun, minusta minä olen välillä järjetun. Joo, minä olen järjetön joka päivä, se on ihan... Okay. Eli ei ole viisautta. Ja haluaisin oppia olla myös järjestelmällinen, mutta se on vaikea. Minusta se järjetun on se viisaus. Toivottavasti. Se on ihan tavallinen, eikä se järje. Joo, ja siinäkin varmaan semmoinen balanssi on ihan hyvä, että ei ole liian... Niin ja sitten on sellainen sana kuin järkevä, ei ole liian järkevä. Joo. Tämä on vähän niin kuin smart, niin kuin fiksu. Järke, eikö se järke, liitry, järke. Järke ja liitry ja järke. Onko se järke, se on ihminen, eikö se ole semmoinen rationaalinen ihminen? Joo, rationaalinen, joo, kyllä, kyllä. Se on myös hyvä sana, joka tarkoittaa oikeastaan samaa, eli niin kuin järjellinen, järkevä, rationaalinen. Ne on ehkä melkein synonyymejä. No viimeinen, otetaan toi kysymys tuolta. Mitä tarkoittaa säästää aikaa? Mitä tarkoittaa säästää aikaa? Eikö se riippu ihmisistä? Tilat erille ihmisille, se tarkoittaa eri asiaa. Mitä se minulle? Niin, mitä sä ymmärrät sille ja onko toi ylipäätään, onko se mahdollista? Mitä ihminen tekee, jos se säästää aikaa? Niin, kurhuute. Säästää aikaa kurhuute jotain. Se tietää, mitä pitää tehdä, mitä ei pitää tehdä. Miten saa se, minulle se tärkeä enemmän semmoinen... Säilyttää aikaa, se turhuuteta. Säilyttää aikaa turhuuteta. Sitten saa se aikaa kokeilla elämää. Tai sitten se, mitä se elämä, koska se elämä lyhyt, se menee ja tulee. Se tulee ja menee. Se on minussa, me kevelee kohti kuolemaa. Kyllä. Joo. Ja sitten mitä voin tämä elämä saa kukkia. Saa tämä elämä kukkimaan. Saa tämä elämä kokeilemaan, mitä on elämä. Miksi me olemme olemassa. Iloa. Elämä iloa. Koska me vain kerran tässä maailmassa. Joo. Elämme vain kerran, ehkä. Joo. Ja... Ehkä. Seuraava elämä. Tämä on tulossa. Niin. Okay. Niin. Kuitenkin tässä elämä vain yksi. Niin. Joka tapauksessa se että sitä aikaa, ehkä se, että jos sä säästät sitä aina, tuon voi varmaan ymmärtää monella tavalla, että voi myöskin, että mä säästän sitä aikaa jotakin parempaa varten ja mieluummin ehkä sitten juuri niin kuin sä sanoit, niin elää ja kokee sitä elämää koko ajan ja ei ehkä, en tiedä onko se mahdollista ylipäätään, että sulla on sitten sellainen hirveä aikavarasto, jota sä voit sitten vaan käyttää ja nauttia siitä,
ja sitten sulla ei olekaan siellä ehkä enää ystäviä tai ihmisiä tai sitten jotakin mielekästä tekemistä, niin se on hyvin sanottu, että eletään tätä elämää. Mutta ehkä sitten arjessa voi säästää aikaa sillä tavalla, että niin kuin sä sanoit, että miten tehdään asioita tehokkaasti, että sitten meillä voi olla, että ehkä ne rutiinit tehdään niin kuin nopeasti, mutta sitten on mahdollista käyttää aikaa enemmän. Tai se mulle jo nykyään, aikaisemmin ikä, nykyään minä vain, koska se aika ei ole minuut, on vähentynyt, olen itse jo vähentynyt. Aika ei ole paljon, se laskee, kuinka paljon aikaa mulle on jäljellä. Niin. Ei tiedä, mitä tapahtuu huomenna. Ei tiedä. Sitten juuri sitten se, tällä hetkellä minä olen onnellinen. Tämä on tärkeä. Joo, kyllä. Jokainen hetki on tärkeä ja arvokas. Joo. Kiitos näistä hetkistä taas tänään. Oli taas tosi kiva jutella sinun kanssa. Mä laitan meidän skriinin. Saanko sanoa tästä vielä lopussa? Tänään minä hymyin paljon, on näytän niin iloiselle, koska elämme stand-up. Se oli niin ihana kokemus. Sen vuoksi tänään koko päivän minä olen se huumassa. Vastaan nyt tähän asti. Joo, sinä säteilet. Kiitos. Sinusta tulee sellaista positiivista energiaa, säteilet koko ajan. Sinä ihan sopii hyvin myöskin tähän, mistä keskustelimme. Kiitos. Tosi. Joo, kiitos paljon ja oikein hyvää loppuviikkoa sinulle. Joo, samoin, kiitos. Joo, hei. Hei.